Hello, tervetuloa hei. Eli Ragnarsgate Tarot. Ilmaiset tarot tulkinnat livenä. Eli niin kyllä tai ei kysymyksiä, mahdollisesti muitakin. Sessio 8. Olen nyt tehnyt silleen, että mulla on tuolla semmoinen niin kuin membership buymeacoffee.com, joka missä alkuun pääsee 6 eurolla ja se löytyy sitten se buymeacoffee.com kautta Ragnarsgate Tarot. Niin se on 3 Ragnarsgate Tarot 1, Ragnarsgate Tarot 2, Ragnarsgate Tarot 3. Eli 3 kuukausi tämmöistä tilausta, niin voit liittyä jäseneksi. Ja siellä on sitten eri etuja yllättäen. Siellä on 6 euroa ensimmäinen. Sillä saa viikoittaisen tämmöisen viikkokortin kautta semmoisen tarot-tarinan, missä kerrotaan kortin merkityksestä kautta annetaan ajatusta, mitä kortti voisi auttaa. Kakkosessa sitten päästään siihen, että siinä on sama nämä ja sitten sama kuin ykkössä siellä on myös sitten pääsy pelkästään jäsenille tarkoitettuun tämmöiseen sessioon, questions and answers sessioon. Ja tässä tosiaan Ragnarsgate 2 tulee sitten vielä lisänä tämmöinen yksi kysymys, mikä voi esittää sähköpostin kautta, ja mä teen sitten vastauksen videolinkin tai sähköpostin kautta, eli yksi esimerkiksi rakkaus, raha, terveys, työ, tämmöinen vähän niin kuin in-depth, syvällisempi kysymys. Ja sitten kolmannessa tulee siihen, että siinä saa sitten kuukausitasolla yhden 15 minuutin live-luennon tulkinnan mun kanssa. Ja näiden muiden juttujen lisäksi siinä saa sitten vielä spesiaalitarjouksia ja alennuksia näistä privaatti sitten tulkinnoista tarot-kortilla. Ja nyt tässä vielä sitten lisänä sekin nyt tässä streamin aikana tämmöisen jäsenyyden hankkii tai sitten jos haluaa, niin muutenkin voi tosiaan buymeacoffee.com kautta Ragnarsgate Tarot niin jättää sinne sitten supporttia. Eli sekin tämän streamin aikana supporttia jättää tai tukee kanavaa rahallisesti mikä on todella tervetullutta, niin saa sitten Odinin riimu luennon tähän vielä bonuksena kaupan päälle. Ja tänään hommaa silleen, että koska kysymys on energianvaihdosta, ehkä olette joskus kuullut Zener-korteista, eli tarkoitus on siis tämmönen telepatia, mielen niin kuin ESP-homma. Eli idea on se, että kun kysytään, nyt on tosiaan ilmaisia luentoja, niin, mä ennen tätä luentoa niin valitsen kortin ja kerron milloin tilanne on valmis. Mä pistän sen mun mieleen, mä yritän saada sen teille, koska idea on siis se, että kun ollaan kaukana ja todennäköisesti ette ole ihan piirissä, mä yritän lähettää, pitää sitä mielessä. Ja sitten tehtävänä tällä kysyjällä on tietää, mikä se kortti on. 5 erilaista korttia, eli 20% chanssia on joka tapauksessa. Mutta sitten kun se saadaan oikein ja jännää, kun mä kokeilin sitä englanninkielisessä streamissä eilen, niin siellä oli yllättävän moni sai ensimmäisellä sen oikein. Joku sai 3 peräkkäin oikein, sitten tehtiin jo pidempikin juttu kuin haluttiin ja näin, se ei yllättäisi mennytkään niin hyvin. Et siinä on ehkä ajatus vähän tällaistakin, että päästään siihen, että kun halutaan kysyä, niin se on semmoinen aikomus. Ja se, mitä tässä haetaan, on niin kuin synchronicity, eli saadaan semmoinen yhteys ja oikea connectioni niin kuin tehtyä. Ja se tuntuisi toimivan aika kivasti tässä kohtaa vielä, ikään kuin. Niin kortteina on siis 5 erilaista, tämmöinen ympyrä, tähti, risti, aalto, tai aalto, vesi, ja sitten toi 4. Niin näitä pitäisi sitten tietää ja sitten vastauksia tulee. Ja tosiaan toivottavasti tilaatte kanavaa, tykkäätte, kommentoitte, kerrotte kavereille, jaatte ja sitten kun kelloja kilkuttelee, niin tiedätte koska tuun. Ja mä oon löydy TikTokista myös samalla nimellä Ragnarsgate Tarot. Ja siellä saa seurata. Itse en pysty jostain syystä seuraamaan tällä hetkellä vielä ketään, se on aika uusi tili, niin yritin kysyä neuvoa, mutta ei ole vielä ratkaisua tullut siihen, niin seuratkaa. Älkää ihmetelkö, jos sen heti pysty seuraamaan takaisin. Eli kysymyksiä saa esittää, vastauksia annetaan niin kuin loppupeleissä sitten. Ja näin. Eli
jäämme odottelemaan sitä, että saadaan tänne joku käyttämään henkisiä voimia. Ja tää on hyvä intuition harjoittelu. Siis nämä kortit on ollut ikään kuin hieman jonkun mielestä kyseenalaisia. Se on ollut vähän kiistanalaista, mitä sieltä on saatu se data. Ja joku sanoi, että kannattaako nyt ylipäätään pelikortteja siinä käyttää vai jotain ihan muuta. Mutta itse mitä näitä joskus on tullut niinku treenattua intuitiota, mitä se nyt haluaa sanoa, niin kyllä se tuntuu sieltä tulevan. Ja niin kuin sanottu eilen englanninkielisessä striimissä, niin sieltä voi käydä vaikka vilkaisen, jos siltä tuntuu. Niin yllättävän moni tosiaan saatiin semmoinen yhteys ja tuntuu, että muutenkin homma niin kuin luisti ja se energia oli oikea. Connection oli hyvä, yhteys oli jotenkin hyvä siihen kysyjään ja näin poispäin. Ja muuta sitten tosiaan sieltä löytyy myös tuolta descriptionista tai sieltä tiedoista tämän videon alta YouTubessa, että miten normaalisti olisi, jos haluaa. Kyllä tämä ei kysymyksiä ollut sitten, puhutaan euroista, mutta kun menee buymecoffee.comiin, niin taitaa muuttua kyllä sitten dollareiksi, että se on sinällään vähän edullisempaa. Ja siellä on ollut 5 euroa, 10 ja sitten 30 on ollut tämmöinen yleisluento jo, mikä on sitten jo noin se 10-15 minuuttia. Ja sitten kympillä on saanut tämmöisen, kympillä on tehty tämmöinen yksi osa tästä esimerkiksi yleisluonnosta, tarkennettu kyllä tai ei kysymystä, mutta tällä hetkellä sitten tosiaan Ask Away seinäkortti pitää ensin tietää, jotta saadaan connectin alkuun ja sitten voidaan lähteä hommaa tekemään eteenpäin. Ja tosta on sitten vaan rohkeasti vaan sitten esittämään kysymyksiä. Niin päästään hommassa eteenpäin. Eli tosiaan aina sitten kun tulee oma vuoro tai näin ja kun lähdetään arvaamaan tai siis tietämään tai siis katsomaan, että mikä se senior-kortti on, niin yksi vastaus vaan. Ja ja silloin kun mä sanon, eli idea on se, että mä kun otan jonkun kortin, mä näytän sitä, mä tuun katsomaan, että pitäisi se mun mielessä, mä ikään kuin yritän sitten ihan vaan lähettää, sitten kun mä sanon nyt, ja kortti on piilossa niin ettei sitä näe, niin sitten sen jälkeen se arvio siitä, mitä. Et joku sanoi esimerkiksi eilen siinä englanninkielisessä streamissä muun muassa, että näkisi, kun laittoi silmätkin, näki tietyn kortin. No se oli sitten se oikein, jännää. Että sinällä aika jees meininkiä, ikään kuin. Niin ihmetellään nyt tässä hetken aikaa tätä hommaa ja katsotaan miten se sitten, miten se menee. Mennään tuolta eteenpäin. Tosiaan tuossa vähän kaikenmoista hommaa. Ja sen verran hei muuten sanon tuosta jäsenyydestä vielä, että nyt lähtötilanteet se on rajattu silleen, että siellä on ensimmäiseen Raknaskate 1 otetaan 30 ihmistä, sitten Raknaskate 2 40 maksimissaan ja sitten kolmanteen ottaa se 50. Voi maksaa tosiaan kuukausittain tai sitten vuosittain, jos maksaa vuosittain ja ottaa enemmän, lyö massia tiskiin, niin silloin saa vähän alennustakin siitä vielä. Ja idea on siis se, että nyt haetaan tässä membership-asiassa ja jäsenyysasiassa niitä alun tukijoita ja tarkoitus on siis se, että hinta tullaan pitää sitten näille ensimmäisille samana forever, ikään kuin aina, sitä ei tulla nostaa, mutta sitten tässä kun hommassa mennään eteenpäin, niin sitten tulee kyllä realiteetit sinällään vastaan, että sitten pitää hieman joutuu hintaa nostaa. Nämä on nyt sitten rajoitettua ja lisänä oli myös sit se, että jos
teet lähetyksen tai sitten tämän valitset jonkun jäsenyksistä, niin sit saat vielä Odinen Riimu luennan, eli yksi riimu vielä bonuksena ikään kuin kaupan päällä. Eli tervetuloa kysymään, olkaa ystävällisiä ja pistäkää kysymyksiä tulemaan. Niin saadaan homma rullaamaan. Niin. Joo, hieman aavistuksen flunssaa pukkaa. Toivottavasti kellään muulla ei ole mikään todennäköisesti vielä ihan mahdotonta, kun kausi vähän sellainen on. Niin saattaa, että jonkinlaisia tyhjennysoperaatioita tuonne nenän puoleen joutuu tekemään jossain vaiheessa. Et yritetään sitten korrektisti hoitaa, mutta aavistuksen tosiaan flunssa on iskenyt aika kovaakin. Toivottavasti pysytte kaikki terveenä ja näin poispäin muuta. Eli kysymyksiä chattiin. Ja vastauksia kun ensin katsotaan mikä on Zener-kortti, mikä sitten, ja saadaan yhteys kuntoon tässä mielessä. Eli tässä sitten odotellessa pistetään tulemaan vielä tämmönen yleisluontoinen luento, että sitten kun tätä katsot joko livenä tai videolla jälkeenpäin, niin jos tämä tuntuu yhdistävän, eli jos tämä tuntuu, jos tunnet piston niskassasi ikään kuin, jos karvat nousevat pystyyn hyvällä tai huonolla, hyvässä tai huonossa mielessä, niin silloin tämä on sinulle. Eli mitä minun pitäisi tietää tästä hetkestä elämässäni, eli mikä olisi semmoinen niin huomionarvoinen juttu tällä hetkellä. Katsotaan. Tosiaan näytetään vielä, siis käytetään Rider White-versiota tavallaan tästä, missä on tämmöistä kuulenvälistä kultausta Gilded-hommaa. Eli paljon Rider Whitea tulee käytettyä ja näin poispäin. Se on jotenkin semmoinen, mikä sitten tuntuu mulle toimimaan. Eli mitä pitäisi tietää tämänhetkisestä elämäntilanteesta? Katsotaan tosta. Nyt on. Ja otetaan se ja sitten puhutaan vielä tosta hieman. Mä aina otan jonkun kortin ikään kuin vähän meditaatiohenkisesti ennen tuota luentoa, niin otetaan se sitten jälkeen. Katsotaan tosta. Voi kysellä. Yes. Eli mitä pitäisi tietää tämänhetkisestä elämäntilanteesta? No johan nyt. Se on miekkojen kuningas. Ja silloinhan miekat edustaa ilmaa. Ja tässä tämä kuningas itse asiassa on aika hurjan näköinen kaveri, millä on aikamoiset varustukset sitten jo päällä istuu siellä valmiina. Ehkä tää ei niin tyytyväisen näköisenä tuolla valtaistuimellaan, mutta mä lähtisin liittämään sitten tähän hallitsijakorttiin, eli se olisi niinku miekkojen hallitsija, mikä sinällään voi kertoa jotain, joka antaa ajatusta siihen, mihin se voisi viitata. Eli miekat tosiaan ilmakorttina logiikka, mieli, järki ja tämmöinen niin kuin kaikki mieleen liittyvä. Eli tässä on nyt sitten mihin niin kuin huomiota kiinnittää, olisi ehkä just siihen puoleen. Eli nyt kun tehdään, että kaikki päätökset, se miten toimitaan, olisi loogista. Ja ehkä pitäisi olla myös niin kuin valmis puolustamaan. Ei niin kuin aktiivisesti, mutta tavallaan jos ajatellaan, että kuningas ja tämmöinen hallitsija, niin kuin keisari, emperor, mikä se on englanniksi, sehän ei tavallaan mene kenenkään luokse varsinaisesti ja se niin kuin on aika varma tilanteestaan. Eli nyt pitäisi pysyä itsevarmana oman älykkyynsä ja älynsä puolella ja täällä. Eli kun tehdään kommenttia ja muuta, niin pitää olla harkittu ja näin poispäin, ettei tehdä sitten reaktiota, vaan pitää käyttää mielen säilää siinä mielessä hyväkseen. Eli se on sellainen, mitä pitäisi nyt kiinnittää huomiota ja muistaa se, että se nyt tässä kohtaa on sitten tärkeä asia. Mä ajattelin, että kun se on kuningas vielä ja linkitetään sitä vähän siihen hallitsijaankin miekkojen puolella, että kyseessä on silloin sellainen asia, että se on aika hyvässä mallissa. Eli kannattaa muistaa, että se oma logiikka
on aika järeä ase tässä kohtaa. Ja se pitää nyt sitten hallussa ja pitää mielessä. Niin se olisi semmoinen asia, mihin pitäisi keskittyä. Ja sitten täältä, katsotaan nyt, koska täällä tosiaan näkyy vähän näitä kortteja, minkälaista kaveria siellä eri korteissa löytyy. Eli siellä on periaatteessa Rider White, mutta aavistuksen erilainen. Tykkään kyllä tästä, on käyttänyt muutakin pakkoja, mutta sitä perus Rider Whitea tulee käytetty paljon, sitten myös tätä nyt sitten pistetään eteenpäin. Eli varmasti huomaa sen yhteyden siihen Rider Whiteen täällä, että se on vähän fotorealistisempaa, vai miten näitä nyt sanoisi, että pois nämä sitten kortit. Ootas vähän. Ootas nyt. Katsotaan uudestaan täältä vielä. Pieni hetken. Siinä. Tuolta löytyy, eli tossa on nyt sitten. Tää oli semmoinen kortti, mitä mä otin tähän niin avuksi ajatuksena, että saisi semmoista hyvää vibaa, että saisi parhaan mahdollisen luennon kaikille, että kaikkien osapuolen puolesta tämä menisi hyvin. Eli silloin tossa oli äsken miekkojen kuningas, nyt olisi sitten tunteiden kuningas. Eli siitä sitten voi ajatella, että mitä sieltä mitä sieltä löytäisi, paitsi että nyt taitaa olla pieni flunssapoikainen, mikä työntää kyllä nyt sitten pään sekaisin osittain tässä kohtaa. Eli tässä pientä teknistä systeemiä ja muuta, niin vähän menee ajatus karkailemaan. Niin otetaan nyt kumminkin oikea kortti, koska kysymys ei ollut tuo, vaan aivan toinen. Kuningas kumminkin, mutta nyt lähtee oikea kuningas. Eli Lanttien kuningas oli tää, eikä maljoja, eikä nyt sekoillaan vähän. Eli täällä sitten on tämmönen käytännöllinen, ehkä vanhempi henkilö, joka on tämmönen aika näissä korteissa ehkä vähän kirkkaammin edustettu, mitä se olisi muissa. Niin tää on semmonen käytännön tyyppi, mikä on suojelija ja voi perheen suojelija, ystävien suojelija. Ja on menestynyt, voisi olla liike-elämässä, varallisuus tulee tässä ja semmoinen ihminen, jolla on tämmöinen luonnollinen ja eläimenvaistot on kohdallaan ja tosiaan menestystä bisneksessä kotona, eli aika semmoinen positiivinen ja nämähän mielletään taas nyt jos jälleen siihen hallitsijan tosiaan tuosta lähdetään liittämään, niin tähän voidaan mieltää siihen hallitsijan ja silloin se mielletään isähahmona, eikä oma näkemys on, että tässä aika hyvä tällainen semmoinen isähahmo, joka hoitaa duunit ja hoitaa myös kotiasiat. Ja että on varsin semmoinen käytännönläheinen ja lämmin ja näin poispäin ja suojelee ja näin. Et se on tietenkin vähän sitten omia isäkokemuksia, voi siinä miettiä, mitä ne sitten tuo pohjalle siinä. Ja ylipäätään siis maa-elementti on lantit ja se voidaan liittää terveyteen, rahaa, kaikkeen konkreettiseen työhön oikeastaan. Ja se on tietenkin riippuu kovasti siitä, mitä kortissa näkee. Eli tosta näkee vielä vähän lähemmin sitä. Niin se on vähän siitä kiinni, mitä muita kortteja tulisi, mikä on päivän viba. Mutta tää on tosiaan nyt sitten itse asiassa se viba, mitä tässä on tämän alle. Eli haluaisin kuvitella jopa ainakin jollain tavoin pystyväni osittain toimimaan kuten Lanttien kuningas, jolloin pystyisi tarjoamaan apua ja on valmis auttamaan. Ja sehän tässä korttiasiassa on se, että yritetään saada vastauksia kysymyksiin, tilanteisiin. Itse en koe, että ennustan yhtään mitään, vaan se synchronicity on oikeastaan se, ja se on oikeastaan, että miksi otetaan myös nämä kortit mukaan. Eli saadaan luotua sellainen yhteys, mun mielestä, mistä Jungikin on puhunut sitten, ja siellähän puhuttiin näistä arkanoista,
että on tavallaan olemassa semmoinen vähän niin kuin ihmiskunnan tietoisuus, missä kaikilla on tietty ajatus tietystä niin kuin näistä major isoista arkanoista: kuolema, narri tai haaveilija, äiti, isä, emperor, empress, eli hallitsija tai kaikkea muuta. Et en nyt voi sanoa, että super hirveästi on tutustunut, mutta kumminkin vähän raaputellut pintaa tästä ja niin kuin kerrottu, kortteja on tullut luettua noin 10 vuotta ja livenä, chatissa, face to face, online, kaikki mahdollinen on oikeastaan tullut sinällään. On tullut, että on aika joustavasti hommaa sitten tehty. Ja nyt on tarkoitus sitten pistää aikaa tähän aika reilusti, niin katsotaan miten homma lähtee liikkumaan. Noin. Mutta tosiaan tässä se mitä on. Lanttien kuningas on tämä tämän luennon se pohjavirta. Sillä olisi sille tarkoitus hyvää vivaa saada ja hyviä vastauksia senkin avulla ikään kuin sitten tänne päin. Katsotaan tuolta. Muuta hommaa on sitten. Niin. Eli pistetään tosta vielä uudemman kerran, eli täältä voidaan heivaa näitä kortteja. Eli silloin kun ken sieltä saapuu, töihin joutuu, eli joutuu sitten käyttämään henkisiä voimia ja mieltään siihen, että saadaan yhteys aiheeksi. Minä joudun tekemään sitä samaa. Se on molempiin suuntiin toi mun homma, että minä yritän sitä informaatiota täältä lähettää sitten siellä päässä. Se yrittää vastaanottaa. Näin, sillä niin kuin mennään. Eli tähti, siellä on tämmöinen ympyrä, aallot tai näin poispäin. Sitten 4 ja tähti ja risti oli tuolla. Nekin sitten. Eli noista pitää sitten tietää. Ja muuten sitten noista korteista ja muusta niin saa ja jos haluaa, niin kommentoikaa ihmeessä, jos on jotain muita ajatuksia esimerkiksi tästä Lanttien kuninkaasta. Miksei? Niin ilman muuta siitä sitten kommenttia, mitä olette mieltä ja mitä ajatuksia se herättää. Ja sinällään sitten kun tehdään luentoja, niin tärkeitä asioita on nimenomaan just se, mitä myös itse niistä sitten on mieltä ja mitä niistä sitten irti ikään kuin saa. Mutta jännityksellä odotamme, päästäänkö tässä taas siihen, että sieltä heti napsahtaa se 20% chanssi oikein, kun lähdetään korttia selvittämään. Ja Ja voitaisiin tehdä oikeastaan semmonen 3 kortin juttu tässä, eli mikä on suurin esteeni tällä hetkellä. Lähdetään siis 3 korttia, että nykytilanne, sitten se este ja mikä on sitten se paras saavutus, sit, jos se este päästään ylittää. Se tulee ehkä riimupuolelta niin kuin tavallaan ainakin jollain tasolla jonkunlaisena luentona myös. Eli niitäkin on tullut vähän katsottua. Niissä en voi sanoa, että olen niin hyvin perillä kuin sitten näissä korteissa. Tarotkortit on ollut se, niinku, se mitä on niinku käytännössä niinku enemmän sitten tehty. Ja muihinkin tämmöisiin kortteihin on vähän sitten lähdetty ottamaan systeemiä. Eli katsotaan mikä olisi tällä hetkellä, mikä on tämänhetkinen tilanne, mikä on se haaste, mikä siellä on nyt katsotaan tuosta noin, mulle se ei nyt on semmoista vivaa, aina katon tolle, että onko se oikea viva, ja jos tuntuu oikealta, niin sitten on sekoitettu tarpeeksi ja sitten kysytään, nyt ei vieläkään päästy ihan oikeeseen. Tässä nyt on paljon siitä kiinni, mikä ikään kuin, missä on energiat on kohdalla ja mikä tuntuu oikealta, niin silloin sillä pitää pärjätä ja pistää eteenpäin. No niin. Eli tuossa on tämänhetkinen tilanne. Tässä on haaste, että sitten jos sen haasteen pääsee, niin mihin siinä niin päädytään, mikä on se optimaali tila.
tämänhetkinen tilanne, että ollaan Savojen ysissä. Eli nyt ollaan melkein päästy joku homma loppuun. Vähän alkaa olla ehkä väsy. Tulen elementti on sauvoissa ja tätä mä lähtisin sitten ikään kuin laittamaan sitten vertaamaan ysi, mikä on The Hermit, eli erakko, lieni se nimitys suomeksi. Eli nyt on ehkä vähän semmonen, että omillaan on niinku tavallaan pärjätään ja se tuli on nyt niinku on palaa sisällä, mutta hieman ehkä sitten joudutaan niinku pitämään turhan paljon asioita yksin pystyssä. Ja se haaste on tällä hetkellä se, että nyt ehkä senkin takia, niin se haasteena on se, että ollaan vähän jumissa. Ja nyt ei olla ihan tietoisia koko tilanteessa, että voisi sitten oma mieli tavallaan ehkä, se on jotain mitä on jätetty tavallaan tämmöisen seitin taakse tai varjon taakse, tämmöisen, mikä tää nyt on, hunnun takana on tavallaan osa näistä hommista, eli nyt ei ehkä ole myönnetty kaikkia juttuja itselle ihan täysin. Ja se ylipäätään, että ei haluta kohdata jotain, ollaan jääty vähän niin kuin jumiin. Ehkä se on johtunut se, että on nyt jouduttu niin paljon, vaikka se tuli palaa, niin se haaste on nyt se, että nyt pitäisi sitten ehkä päästä, jos tää on se ysi, se on melkein se circle now complete, eli se sykli on nyt melkein valmis, kun ysissä ollaan, sitten se tulee 10, mikä on sitten isoissa arkanoissa tai kohtalon, niin optimaali tulos on se, että tämän jälkeen päästään tänne lattien ritari, joka on semmoinen, joka on mun mielestä comes to play every night. Eli tästä kun päästään yli tästä haasteesta, että pystytään liikkumaan eteenpäin ja pystytään ehkä just sit tosiaan myöntämään ja sinne sieltä alitajuista kaivamaan vähän sitä ja kohtaamaan niitä asioita, mitkä siellä selän takana on vähän niin kuin piilossa velloa ja tuolla kuutakin pistetty. Tämä miekka ja kakkonen voisi nyt ehkä viitata myös miekkaosuudelta, eli ilman ja mielen osalta tänne ylipapittare, eli Major Iso Arkana kakkosen, High Priestess näin englantilaiset tai englannin kielellä, niin se olisi oikeastaan mihin se voisi liittyä siinä mielessä sen mielen ja sen miekkaosuuden ilman niin systeemi. Eli periaatteessa kun tämä pystytään menemään, niin sitten me päästään semmoiseen tilaan, että päästään konkreettisesti siihen tilaan, että saadaan se homma. Jos ajatellaan, että tämä mun mielestä, mä oon joskus tehnyt semmoista vertailua nämä KT:llä, ja täällä päästään muun muassa siihen, että siellä on tähtikortti tulee mukaan, joka on mun mielestä vähän niin kuin toivo. Ja mun mielestä tässä niin kuin, silloin se tuli palaa, nyt ollaan vähän jumissa ja se on se ongelma, että ei päästä liikkua eteenpäin. Mutta kun päästään, se paras lopputulos on se, että tulee semmoinen niin kuin, että tullaan täysillä mukaan ja tehdään se homma silleen, niin kuin, että jos pitää herätä 5 aamulla tekee se juttu, niin se tehdään joka aamu, se toistuu, sitä tehdään ja ehkä dramaattisia elkeitä, mutta semmoista niin kuin, miksi sitä nyt sanotaan, consistency englanniksi, eli semmoista toistuvaa hyvässä mielessä juttu, että siinä päästään nauttimaan sit liittyen tähän materiaan ja terveyteen ja kaikkeen, että päästään semmoiseen tiettyyn niin kuin rutiiniin ja semmoiseen pysyvään tilanteeseen, joka sitten tuo positiivista asiaa ja tavallaan asiat liikkuu eteenpäin. Eli nyt jumista pois ja sitten tänne lanttien ritariin, joka sitten voitaisiin niin kaikki nämä ritarit, niin se voitaisiin tosiaan liittää tavallaan tähän sotavaunuihin, se on yksi asia. Näitähän voi sitten periaatteessa, itse on tutustunut erilaisiin vähän kirjallisuuteen ja sitten on kaiken maailman dokumenttia ja videoita ja käynyt muiden sivuilla katsomassa, mitä siellä ollaan korteista mieltä. Ja jännää juttu on ollut nimenomaan se, että esimerkiksi yhdestäkin kirjasta, mikä oli tämmöinen, oliko se Spellcasters Tarot, luin siitä niin, kun siellä semmoinenkin löytyy, niin luin siitä, mitä oltiin tietystä korteista kirjoitettu, eikä mulla ikinä ole mitään havaintoa siitä, mitä ne on sanonut sinällään, miksi mä sen tietäisin sinällään.
Niin se mitä mä olin sit itse, kun mä oon tehnyt, on meditoinut korteilla myös, niin se oli kuitenkin niin kuin hyvin samankaltaista ja tokihan siellä näitähän voitaisiin tehdä vaikka kahvin pavuilla tai joku kertoo, että joku oli tehnyt luilla ja kivillä ja se oli lakana alla ja oli vähän niin kuin riimuhenkistä hommaa tämmöisillä, että onhan siellä I Chingit, kaikkea mahdollista tämmöistä on erilaista tarjolla. Mutta tuommoista olisi ollut Tyrkyllä sitten tuossa kohtaa sitten. Ja niin. Voin enää. Sitten sieltä lähtee taas noin vaikka välillä pois tuosta ja palataan kohta niihin taas sitten. Eli mitä minun pitäisi oppia menneisyydestäni? No sehän onkin aika sinällään mielenkiintoinen homma. Eli mitä minun tulisi oppia menneisyydestäni? Katsotaan tuosta. Voidaanko kysellä? Voidaan. Eli lähettäisikö nyt sillä sitten liikkeelle, että mitä tulisi oppia menneisyydestä, mutta menneisyys ja sitten tämä hetkinen tulevaisuus ja mitä sieltä sitten löytyy yhteensä sellainen opinta. Miekkojen 8 löytyy sieltä, sitten löytyisi miekkojen lähetti ja sitten lanttien 6. Eli mitä pitäisi oppia menneisyydestä? Kyllä kai siellä sitten ollaan päästy myös siihen, että pistäis tosta, sori pitää nappaa tonne yksi juttu. Tänne yksi juttu sitten vielä. Oi, nyt nenät ei tykkää kyllä yhtään mistään loppupeleissä tässä kohtaa. Joo, sori, nyt jää pieni tossa ja kohta päästään sitten hommassa eteenpäin. Elikkä miekkojen 8 on tosiaan ilmakortti on kysymyksessä. Ja siellä ollaan jumissa miekkojen välissä, silmät on sidottu, mutta kumminkin sieltä vaan kun käveltäisiin, niin voisi päästä pois. Se on vähän niin kuin ehkä itse aiheutettu. Ja tää on nyt semmoinen, niin kuin voisi olla linkitettävissä kuukorttiin sitten, missä rapu on jumissa lammessa ja koiria löytyy edessä ja parit tornit ja aurinkokuu kaukana on, matka on pitkä ja ehkä semmoinen niin kuin ollaan iso kalarapu, mutta pienessä lammikossa ja sieltä pitäisi ehkä pois sitten pyrkiä, niin mitä pitäisi oppia menneisyydessä, se on, että nyt siellä on ollut, sanotaan, että kun mikään ei ole sitten tämmöinen iso arkana, nämä kaikki näitä pieniä, niin mä yleensä katson silleen, että silloin vaikka mä johtaisin sitten siihen kuuhun, niin tää on niin kuin yksi osuus siitä kuusta, eli se on se miekkojen mielenosuus, sen logiikan tämmöisen, niin mä lähtisin tässä kohtaa sanoa sitä, että siellä ei osattu lopettaa jonkunlaista tilannetta ja semmoista sykliä ja jotain elämänvaihetta, ei ehkä edes hirvittävän suurta, mutta on jääty jumittamaan, on pelätty lähteä ehkä eteen. Mä ajattelin, että se on liian paljon hommaa päästä irti siitä ja mitä on tekeillä niin se on ollut siellä menneisyydessä ja tässä vaiheessa mun mielestä nyt kun ollaan tuossa, niin tämän näkisin vähän semmoinen, että nyt on vähän semmoista turhautuneisuutta ilmoilla sen suhteen, mitä on tapahtunut. Eli nyt on ehkä vähän ilkeitäkin juttuja, että vaikka äly kyllä, niin kuin tuossa aikaisemmin varmaan skulaa, niin nyt on jotenkin semmoista tällä hetkellä nähdään se menneisyys, että on turhautuneita koko tilanteeseen ja halutaan pistää ehkä syytellä vähän muita niin ehkä kumminkin näissä halutaan mennä eteenpäin, mutta tää on vaikea päästä siitä menneisyydestä irti. Ja niin se mieli voi tehdä tepposia. Kumminkin sitten tulevaisuudessa on tuo 6, joka on valita, eli tää on nyt semmoinen, että mä lähtisin siitä, että tässä annetaan kaikille mitä ne ansaitsee hyvässä mielessä. Ollaan tämmöistä ikään kuin hyvän tekeväisyyttäkin siinä mielessä voi jopa ajatella, mutta
tuota. Mutta se pitäisi, mä lähtisin, että se nyt pitää tehdä konkreettinen valinta. Eli mitä pitää oppia, mitä tulisi oppia menneisyydestä on se, että se on nyt annettu asioiden vain jumittaa ja on jääty paikalle ja oltu turhautuneita tälläkin hetkellä. Mutta tulevaisuus tulee näyttää se, että se pitää vaan se tietty päätös pitäisi mun mielestä niin tehdä. Tämä viittaisin tuohon rakastavaiskorttiin, mikä yleensä ei liity rakastavaan, sitä saattaa hyvinkin liittyä. Esimerkiksi eilisessä jälleen sen englanninkielen striimissä niin sieltä kävi selkeästi ilmi, että jollain oli tämmöinen aika paljon ilmeisen vakavampi ihmissuhde, rakkaussuhde päättynyt. Ja se niin kuin nähtiin siinä kohtaa The Lovers rakastavaisesta kortista. Eli se mitä pitää oppia menneisyydestä, että ei saa jäädä tulee vakava, ei saa jäädä jumittaa. Se ei ole loppukädessä, se on oma vastuu se asia, mitä tekee. Ja ton voisi toki liittää myös sitten tornikorttiin, joka on sitten lanttien torni. Eli käytännössä siellä sitten se tulee vähän niin kuin, jos et sä itse tee sitä päätöstä, niin se tullaan tekemään sun puolesta. Sitten joku ulkoinen tekee näyttää, että sä ei voi jäädä jumittaa pelkästään vanhaa. Eli se pitää oppia, että ei saa jäädä liikaa samaan tilaan tekemättä ei mitään ja sitten tavallaan turhautua siitä ja pistää vastuuta muille ja vastuu pitäisi ottaa itse omista teosta. Tämmöinen olisi sitten se, mitä pitäisi oppia. Eli vastuuta omista teostaan ja näin poispäin. Ja tosiaan, hei, TikTokista löytyy Ragnarsket Tarot. Sieltä ja siellä sitten on linkkiä niin, että pääsee näihin live-streameihin. En pysty valitettavasti seuraamaan tällä hetkellä ketään, on yrittänyt saada apuja siihen ja tehnyt vaikka mitä magiaa, että se hommas mulla olisi tuoda tili, mutta seuratkaa ihmeessä. Siellä tulee varmaan pätkiä näistä tulkinnoista, vähän highlightsia tai muuta. Ja ei nyt sitten mitään maalikoostetta, mutta siis highlightsia voisi tulla sinne ja vaikka kaikkea muutakin pientä kivaa. Ja näin poispäin. Ja tilatkaa ihmeessä kanava, jos tuntuu siltä, että tykkäätte mitä näette ja kilkutelkaa kelloa, niin tiedätte koska tuun sen TikTokin lisäksi sitten tätä hommaa tänne tekemään. Eli katsotaan tosta. Sori, nyt pitää taas vähän niiskutellakin välissä asian kanssa. Ole. Niin kuin Espanjasta sanoo. Elikä. Pistäis tosta muutama shuffle. Ja voidaanko kysyä jo? Eli. Mitä minun tulisi tietää terveydestäni? No sehän on kysymys tässä plussassa sitten. Noin, katsotaan voidaanko kysyä jo. Voidaan. Eli mitä tulisi tietää terveydestä? Ja otetaan siihen menneisyys, lähimenneisyys tässä kohtaa. Tämä hetki ja tulevaisuus. Eli menneisyydessä. No, siihen mä väittäisin, että terveyttä on pyritty hoitamaan sille aika säntillisesti. Et se on ollut semmoista, että jos on treenattu ja on lähdetty tekemään asioita sen terveyden eteen. Ja tää on nimenomaan, väittäisin, että se on ollut, terveys on ollut aika jees. Ei ollut mitään niinku suurempia haasteita ehkä terveyteen liittyen. Ja ollaan niinku pystytty hoitaa se homma. Et sitten pääsääntöisesti niinku esimerkiksi voisi ajatella, että on syöty joka päivä niinku terveellisesti ja hyvin ja käyty vähän salia ja tämmöistä. Eli terveydestä on pidetty huolta, ei ollut mitään haasteita. Mutta sitten tällä hetkellä ollaan nyt taas täällä viikkojen kakkosessa. Eli nyt on tässäkin kohtaa sitten päässyt siihen, että nyt siellä on joku asia siinä terveydessä vaivaa ja se on nyt oikeastaan, nyt on joku ruvennut vaivaamaan tällä hetkellä ja sitä ei nyt jostain syystä haluttu selvittää. Ehkä se tilanne on ollut se, että kun on ollut tottunut siihen, että kaikki on fine, käydään, hoidetaan sitä terveyttä, syödään hyvin, liikutaan ja näin poispäin, niin sitä fyysistä puolta on pidetty. Ja ehkä nyt täällä on tullut vastaan sitten jonkunlainen, koska miekathan on näin ollessa maa-elementin kortti,
ja käytännön, niin kuin just se terveys ja raha ja omaisuus ja kaikki tämmöiset käytännön materiaaliasiat, nämä on sitten ilmaa. Ilmassa olevaa hommaa, eli mieli, järki, logiikka tämmöinen ja niin, mielen kortti. Niin nyt jotenkin sitten tulee tästä taas saa sen jumissa viimaan vähän siitä. Ja ehkä se, että nyt on huomattu, että joku asia vähän niin kuin ruvennut vaivaamaan tästä terveystilanteessa. Eli se on joku semmoinen juttu, mikä on, mihin pitäisi nyt ehkä sitten saada selvyys. Siihen pitäisi varmaan niin kuin antaa, vaan ei tavallaan ajatella, että hei, mitään ei ole muuttunut, koska nyt vaikuttaisi siltä, että ei myönnetä, että nyt voi olla jotain tekeillä, eikä vaan lähtisi siitä, että nyt pitää selvittää, mitä se jotain on. Eli jos jotain kolotusta löytyy, niin se olisi nyt semmoinen asia, mitä pitäisi sitten lähteä hoitaa ikään kuin. Ja siellä sitten samaa korttia tulee vähän nyt, vaikka sekoitusta tehty kovin on. Eli siellä on sitten sauvojen 9, mikä edustaa tulielementtiä. Ja sitten tosiaan siihen erakkokorttiin voisi lähteä sitten sen tulen osalta ja sauvojen osalta sitä hommaa sitten viemään. Niin mä luulen, että mä näkisin nyt jostain syystä semmosena asiana, en tiedä onko se Suomi-meininki, mutta tää nyt mun mielestä vaikuttaa siltä, että kun tää asia selvitään, niin se on semmonen, minkä pystyy, se mikä nyt vähän niin kuin vaivaa mieltä, niin se olisi semmoinen asia, mikä pystytään sitten tarvittaessa kumminkin niin kuin itse hoitamaan. Ehkä siinä tulee semmoinenkin viva, että ei kumminkaan niin varsinaisesti kannattaisi ehkä ehkä siinä pitää, mä luulisin, että se löytyy se vastaus tavallaan loppujen lopuksi sitä, että ehkä se on huomattu, että jotain ei olekaan tehty enää niin periaatteessa aikaisemmin niin kuin sen terveyden puolelta. Eli niin mä väittäisin, että nyt kannattaisi kyllä Lekurissa käydä, ja pakko nyt sanoa, että tarot-luenta tai mikä tahansa muu orakkeli tai tämmöinen ei ole sitten mikään korvaava toimenpide esimerkiksi lääkärin käytöjä varten, vaan tämä on tarkoitus antaa insightteja siihen, mitä sisällä, päässä ja muuten on tekeillä, ja sen mukaan sitten päästään tekemään päätöksiä. Ja esimerkiksi silleen, mitä monesti huomannut itse aikaisemmin ollut silleen tilanne, että on reagoinut asioihin eikä antanut vastausta, niin se on aina sitten se parempi juttu periaatteessa todennäköisesti, että pystyy vähän. Ja se on muuten semmoinen, että sitä jossain paikoissa, jossain instansseissa haetaankin, että täällä sitten Jaakko vaan reagoi johonkin tai joku muu, eikä niinkään anna vastausta, semmoista niin kuin educated answer oikeastaan. Ja semmoista, mitä on vähän jouduttu miettimään. Mä näkisin, että kun tässä puhutaan nyt kumminkin, ei ole näitä isoja arkoneita. Mä luulen, että tässä terveyteen liittyvässä, mitä tulisi tietää, on se, että nyt täytyy käydä se check-up tekemään. Mä luulen, että tässä ei ole mistään hirveän vakavasta kysymys. En tiedä, voisiko se liittyä siihen, että tavallaan sieltä voisi käydä jopa ilmi, sit, kun tässä nyt kaveri pitelee tolleen sauvaa, niin. Kävisikö siellä sitten ilmi, että kun sitä itse rupeaa miettimään, että nyt on ehkä ajettu itsensä, on liekkiä poltettu vähän liian kovaa. Eli olisiko siinä sitten loppujen lopuksi, että nyt pitää tietää myös se, että pitää selvittää, mistä on kysymys. Ja mä luulen, että se mitä tulee selviä on se, että nyt on ollut liian kova kiire, liian kova stressi. Ja siitähän moni tietää, se ei niin kuin yleensä, jos se on liian paljon positiivinen stressi. Mutta sanoo, että jos asioita on liikaa, jos hommaa on liikaa, jos se on liian niin kuin tämmöistä roihuavaa se meininki ja näin poispäin, niin ehkä sitten jossain vaiheessa tulee vastaan, että itse alkaa väsyttää. Että joskus olen huomannut, että oma kroppani esimerkiksi en ole antanut sen levätä ehkä niin hyvin, kun on pitänyt tai tehnyt asioita silleen, että se on tämän kropan kannalta aina parhaimmillaan. Sitten jossain vaiheessa on tullut stoppi. Siellä on tullut, no nyt esimerkiksi olla kipeänä, mutta joskus aikanaan jotenkin selvästi huomasi, että tuli kipeäksi. Sitten oli silleen, että nyt sitten makaat 3 päivää ja vaihtoehtoja ei niin kuin hirveästi ole, koska fiilis olisi sitä luokkaa, että ei oikein mitään voi tehdä. Eli tästä ja näissä, mitä tässä nyt tehdään, niin tämä on nyt lähinnä just se, että jos tämä tuntuu osuvan, energiat on kohdallaan ja se tuntuu omalta, niin silloin se on sulle tuo luento. Että siitä sitten aiheeseen liittyvää, niin varmasti saa apuja
kaiken kaikkiaan. Ja niin näin poispäin. Jahas. Ja sitten. Tosiaan hei, sitten jos haluatte varata tulkinnan yksityisen, niin se voi tehdä ragnarsketarot@gmail.com. Sitä kautta saa yhteyden ja voidaan sopia joustavasti sitten. Chattisysteemeitä on joskus WhatsAppin kautta vastaanut kysymyksiin. Et siellä on sitten riippuu mitä kysyy. Periaatteessa noin mitä on hinnat on mainittu, tuossa on näitä live-streamien aikana olevia juttuja ja näin, mutta sähköpostilla saa sitten lisää tietoja ja voidaan sopia joustavasti mitä sitten privaatti tämmönen luento voidaan ikään kuin hoitaa. Niin ragnarsketarot@gmail.com on sitten se, mistä tarvitaan. Tarkoitus on näitä striimejä nyt kyllä tehdä sitten ihan silleen vähän useamminkin, että sen mukaan niin kannattaa seurata TikTokia sitten YouTubessa striimataan ja ehkä joskus sitten vielä TikTokissakin. Et siellä on ihan kivasti seuraattu ja sen jälleen vielä TikTokista en pysty valitettavasti tällä hetkellä seuraamaan ketään, että se ei ole mitään henkilökohtaista, vaan se on joku technical glitch. Olen ollut yhteydessä, eivät jostain syystä vielä ole vastaaneet sitten, että miten asiakko eikä ole ainakaan vielä nyt siis korjautunut mun osalta. Ja yhdellä tutulla oli vähän samanlaista tilannetta sitten kaiken kaikkiaan. Eli tosiaan heitetään tosta nyt vielä. Idea on se, että no hello buddy. So buddy, I assume you don't speak Finnish, but nevertheless, if we speak English, we can do your reading anyway. You can get a reading, but that requires one thing. I have here, if you have ever seen center cards, okay? So basically, what I'm using this for is to get a good connection. So, first, I will take one of these cards. I will not show it to you. And when I tell you, I want you to tell me. I will picture the card, I will have it in my head, I will try to sort of send it to you and use your ESP powers. So we can create like a synchronicity and a right connection, and this is about energy. So even though these are for free, but that seems to be giving like the best results. So first, the center card thing. Do you get it? You understood what I meant? Yeah. Okay, just wait for it. So the idea is like I will shuffle, I take one, when I tell you, when I hit my hand with the card like this, then I say now, then you give me the answer. Only one answer per card, okay? So, wait for it. So, let's see. I will go here. Okay, let's see. Let's see this then here. Okay. So now, I will actually do it like this. We'll take card from here. Okay, are you ready? I'm gonna picture it, I'm gonna try to send it to you, buddy, and then basically now give me answer. What is the card? So we can establish right connection with this.
Okay, let's see what is that. Ah, this was a start. Same deal. This is like developing and helping the intuition. I have got it first 3 times right, somebody took 5 times, and then it's what it is. Okay, next one. Wait for it. Okay, and now, and this one. What is this? Okay, but this is a new card, so this one. I'm gonna try to send it to you. Moment. Reject. No. Go for it. This is another card. So I'm a little bit struggling with my chat. I don't know what's going on with this one at the moment. So there's a little bit, but okay. Baddie. Let's see. Hey, that's a cross. So yeah, let's see another one. Next one. One answer per card. Okay. So basically, here comes. Here comes the stuff. Moment. Here comes. I will think about it. I will put it forward for you. So now, Baddie. Ah, there's no triangle. Hey. Okay, I will show you one more time. What we have are these. And we have here a star. So the options are the waves, and basically circle, cross, square, and the star. So there's no triangle, although it would seem kind of logical. So these are the options, basically. These are basically the options. Okay, so they are the options. I will put you now another card. Let's see how it goes. Okay, so I'm gonna think about a card. I'm gonna send it to you, and let's see when we get it right. We'll get it right. Don't worry about it. Okay, don't think about it too much. Here comes the next. Let's see what we have here. We have waves. Not hitting it yet. You have 20% chance every time. Okay, we try our next one. Next one. I'm gonna try to do a better job myself with it. Ready?
Okay, here comes the next. I will try to use my powers better as well. So let's see if we can make it now. Here we go. Answer this one. Sorry. Now we have a star. So let's see. We should basically by some statistics we should hit it like already. Okay? So let's see. We can take another one. We get there. It's a good practice for intuition for me and for you, I guess. It's a two-way street. So here comes the next one. Yay! We have it. We have it. No, that is it. So now we have the right connection going on. Basically. So let's do it then. So your question was there in the upper moment. I will check it. What's going to happen between K and I? Since So tell me your question. Okay, so I have some technical issues here a little bit, so connection problems. It should be fine, but it's somehow not. So, Batty, hit me with your question, so we'll see an answer for you. Since now you got the cross, it's good. We have the synchronicity, we have the energies aligned. The universe is backing us up with this one. So now is the right time. So ask your question, please. Batty, calling for Batty. Okay, let's see. Sorry about the hassle, is the connection problems are not helping. Okay, so it was what's going to happen between K and I since she's expecting a baby. Okay, let's see. Okay, so basically for your question, here is your situation and here is K, and this is what's gonna be between. So basically okay, so hopefully we are back. So there is some issues with the connection, sorry. Even though the synchronicity was established, but now the digital stuff didn't kind of support this so much. So yeah, here we have star for you, for her is 7 of wands, up like inverted, and what is between is the 3 of wands.
So on yours, somehow I feel like this would turn to the chariot, and for you this is like you are considering this somehow. I would think like this is more that you are thinking what's gonna happen is more on your side, and you are thinking that you want to. I think I get from the chariot that you want to somehow you want to establish some limits with this stuff, and for her also it's like is the seven of wands inverted, so that would be the star of wands in that sense. So it's kind of, you are kind of in the opposite side. She wants to be like limitless, and you want to make limits. And what's gonna happen in this one, that there's gonna be between you, there's gonna be a big change. Let's say not maybe there is gonna be change in the matters. So I see that you are having some bit of a issue with this matter, that you are not somehow in agreement on my view about this, that one wants to limit, the other doesn't want to limit anything. That's what I get, and this is leading to a big change. Of course this is the major arcane, so I would say that you are here the main actor in this situation rather than the other person. And basically, okay, these are minor cards, so this is somehow bigger deal for you than it's for the opposite side, on the other side. The change is change of fire, so like for strong feelings, or but I would say this is like sort of like a death of fire. So I don't know, will it somehow for you then do something with some passion you have shared, or anyway I see that it's in some ways not like a huge change, but still change that it's like partial death kind of change, which is the death being 13, and here this turns to 13 on my view of fire. So I think what's gonna happen, that there's gonna be changes. Okay. Alrighty then. And like I said, that was the thing. If you want, there's a possibility to get an advice for this reading as well, Patty. But yeah, changes are coming. And like mentioned today, you wanna get an answer to your question. Jos haluat vastauksen kysymykseen, niin sitten nyt tää oli tarkoitus olla suomenkielinen striimi, mutta nyt otettiin sitten väliin englanninkielistäkin. Niin Zener-kortilla pitäisi tietää, eli kortteja on tosiaan 5. Semmoinen saadaan synchronicity, we gonna get a synchronicity, so you can ask your question, and we have to write, ja on oikea yhteys sitten meneillään tässä hommassa. Ja pahoittelut tässä nyt tosiaan jostain syystä, vaikka muuten yhteys tuntunut olevan lähteen Sorsen kanssa ihan hyvä, niin sorry about the connection problems. I haven't not really experienced that much that is going on for now, so I don't know what's there, a solar storm or what's going on. Eli en tiedä mikä aurinkomyrsky nyt on meneillään, mutta jostain syystä yhteysprobleemia ja sitten se digitaalisen puolen jutussa tuntuisi nyt sitten olevan jonkun verran. Pahoittelut tästä, yritän saada asian korjattua samalla ja pyrkiä parempaan tulevaisuudessa sitten. Eli tossa oli nyt Badille vastausta. This was answer for Baddy, so the star, and of course these cards, what we have here, of course is like what do you see yourself, what you can find from there, and you find your answers also from that. Okay. Eli se, ken haluaa tänään kysellä, niin sitten esittää kysymyksen, niin ennen kuin voidaan vastata, pitää löytää oikea connection, joka löytyy sitten Zener-korttien avulla. Nämä on tuntunut toimimaan tosi kivasti, ja siellä on 5 erilaista korttia,
Eli se miten se homma sitten toimii, how it's gonna work, on niin, että mä valitsen yhden näistä ja en näytä sitä toki sinne. Sen jälkeen mä pidän sen mielessä, yritän lähettää sen tälle kysymyksen, mahdollisen tulevan kysymyksen esittäjälle ja sitten katsotaan, miten se, koska saadaanko heti oikein. 20% mahdollisuus käytännössä joka kerta suoraan jonkun kanssa, jolla joudut tekee 5-6 kertaa, jonkun kanssa oli 3 kertaa peräkkäin oikein, että se on vähän vaihtelee. Eli CNR-kortti on siis ESPn tutkinnassa käytetty 1900-luvun, oliko ihan alkutien 60-luvulla, että ne on ollut vähän semmoista saanut mainetta, mitä jotkut tiedemiehet on pitänyt ihan huuhaana, joidenkin mielestä siinä on jotain, että se on niin tämmöistä controversial systeemiä, mitä sitä kautta on ikään kuin tullut kaiken kaikkiaan. Eli kysyjän pitää käyttää intuitiotaan ja sitähän tämä kehittää, että vastauksen sitten saadaan. Tosiaan ilmaisia kysymyksiä mutta tällä saadaan, tämä on selvästi on nyt kun kokeilin Englannin Streams, mikä oli vähemmän yhteysongelmia jostain syystä, niin tämä on tuonut sellaisen hyvän lisän tähän, että jotenkin tuntuu, että homma niin kuin liikkuu ja on tämmöinen flow siinä jutussa käytännössä. Niin. Ei muuta kuin sitten katsotaan tuolta. Katsotaan tuosta hommia. Eli tossa, näillä tosiaan mennään. Jos vastauksen haluaa, niin CNR-kortti pitää ensin saada osumaan kohdalleen. Eli tässä mielen voiman käyttöä. Eli lähdetään täältä sitten seuraavaksi esittelyyn. Tämä on tämmöinen yleinen, eli jos tämä tuntuu oikealta, energia osuu kohdalleen, jos tunnet piston niskassa tai jotain selkäviidistä tai karvat nousevat pystyyn tai ihan mitä vaan merkkejä, mikä antaa sinun kuvan siitä, että tämä on tarkoitettu silloin tämä on sinulle tämä luento. Eli jos katsot sitä nyt livessä tai sitten myöhemmin, niin se on tämä tästä. Tässä voidaanko kysyä tässä kysymystä. Ja energia on ihan oikea. Aina heiluttelen ja katson tuolta, mikä sieltä tulee, onko viva oikea. Ja miten löytäisin enemmän tasapainoa elämässäni? Niin lähdetään siinä nyt tekemään sitten ihan vain yhdellä kortilla, koska sitäkin tulee tehtyä, olisi 3 korttia, on Celtic Crossia, kelttiristiä ja kaikkea muuta luentoa, niin kuin tämmöisiä spreadejä, eli viuhkoiskoja, mitä sanotaan. Eli miten löytäisin enemmän lisää tasapainoa elämään, niin mä luulisin, että tossa ollaan nyt maljojen 2 on tossa, missä sitten 2 tuollaista 2 henkilöä vähän niin kuin skoolaa. Ja nyt kun se on ylös alasin, niin mä lähtisin sitä viemään tonne hilaamaan hitusen tonne hirtetyneen niitä Hangmanin puoleen, joka on sitten tavallaan niin kupithan on kommunikaatio, niin kuin tunteet, mistä sitten ollaan sitä luokkaa, mitä jo runoilijatkin kirjoittaa, että siitä voisi ajatella kaiken maailman esimerkiksi ja vaikka Romeo ja Julia ja tällaista niin kuin dramaattista siinä mielessä, niin kuin, mitä en tiedä, onko kaikki ihan todellisuuden kanssa aina hyvin mukana, mutta tässä, miten löytäisi tasapaino elämä, nyt pitäisi olla valmiimman siitä tasapainon suhteen, pitäisi olla valmiimman uhraamaan jotain. Eli nyt sillä tavalla, miten on tähän asti menty, niin sillä ei nyt sitten enää edetä. Eli nyt se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on se ei välttämättä tarkoita sitä, että nyt kun tässä on pieni arkana kumminkin kyseessä, jos se olisi suoraan se Hangman, niin sitten se olisi niinku todella niinku elämän oppitunti ja niinku iso arkanalla on niinku mun mielestä niinku dramaattisempi merkitys kuin pienelle, niin kuin suurin osa varmaan muutenkaan. Tämä on ehkä arkipäiväisempää, niin siinä voisi ajatella, että ei nyt ehkä kusta niinku elämän ikään kuin nyt voisi sanota, että ehkä jos saisi lisää tasapainoa, ehkä tilanne on se, että se tasapaino jo ikään kuin olisi. Mä luulisin, että jos tilanne on se, että ei ole parisuhteessa, niin se voisi olla semmoinen asia, mikä voisi tuoda mahdollisesti sitä tasapainon lisää, mutta se vaatisi sen, tai sitten
saada sitä omaa parisuudetta ehkä parempaan suuntaan ja niin kuin fiilispuolelta. Mutta jotain pitäisi olla vähän nyt valmis uhraamaan, antaa niin kuin antaa pois, jotta sitten voisi jotain saavuttaa. Ja nyt muuten tämä asia niin kuin se, että tässähän on hirtetyssä ollut viittauksia Odiniin, joka on ollut puussa kiinni ja sitten riimut sieltä kautta saanut, kun oli useamman päivän siellä roikkunut. Ja näin, niin. Passiivisesti pitäisi, tämä ei ole aktiivinen kortti, että pitäisi varsinaisesti lähteä hirveän aktiivisesti asiaa tekemään. Pitäisi ehkä nähdä se tila oikeasti niin kuin hirtetty roikkuu. Oikeastaan voidaan ottaa kortti siihen ehkä sieltä. Ei, kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Tästä näkyy samalla näitä kortteja, mitä tosiaan käytän. Rider White, mutta Gilded, missä on vähän ehkä päivitetympää, kauniimman näköistä kuvaa, ei niin simppeliä. Makuasioita tietenkin, mutta tykkään kyllä tästäkin. On paljon käyttänyt ihan basicia. Mutta tossa on sitten se, mitä niin lähettäisiin siihen rinnalle tarjoamaan, niin on hirtetty. Kaveri on pää alaspäin, jalkaristissä, kuten maailmankortin tanssijalla. Niin, niin siitä voisi lähteä miettimään sitä, että mitä pitäisi tehdä. Eli tässä nyt varmaan perspektiivi kyllä sitten muuttuu, kun tällä tavalla roikkuu maan ja taivaan välillä. Mutta puhutaan tosiaan Maljojen kakkosesta, eikä niinkään pelkästään suoraan tästä, mikä on niin kokonaisesti kaikki aspektit tästä näistä oikeastaan elementeistä, ja tuossa sitten vaan se tunteiden aspekti ja kommunikaatio, niin se on ehkä semmoinen, että pitäisi ehkä sitten tosiaan pysähtyä ja olla passiivinen ja ehkä ottaa enemmän vastaan ja seurata tavallaan sitä tilannetta, eikä ehkä sitten niin aktiivisesti yrittää kommunikoida, vaan odottaa, katsoa niin kuin sitä tilannetta uudesta perspektiivistä, niin toi olisi ehkä siihen se vastaus sitten. Okei. Mutta niin täältä nyt sitten ehkä tässä kohtaa päätetään tämä homma. Ja tarkoitus on uudestaankin tulla. Pistetään nyt tuohon loppuun vielä sitten hommat, eli buymeacoffee.com kautta Ragnarsgate Tarot, eli siellä mä oon luonut semmoisen tämmöisen membership-homman, joka on no se on nyt englanninkielellä, mutta siellä on Ragnarsgate 1, jolloin silloin idea on se, että nyt pitää muistaa, että mä oon nyt tehnyt näin, niin tää on sellainen limited time offer, eli tää on nyt rajattu silleen, että ensimmäiseen Ragnarsgate 1 voidaan ottaa 30 ihmistä, ja niin siinä mitä saa, niin se on, tekee sitten tää niinku group synchronize, eli ryhmälle synkronoitu, vähän niin kuin tässä on tää Senarcard-homma, mitä ollaan just tehty, siihen liittyen ryhmäsynkronoitu tämmönen guidance, niin kuin opastava kortti viikoksi, tai kautta sitten tarot-video, mikä on tämmöinen tarot tale, mikä kertoo sitten tarinan muodossa jostain tarot-kortista, ja siitä sitten voi samalla hakea sitä apua siihen tilanteeseen. Ja sitten tulee olemaan mahdollisuus osallistua kuukautiseen pelkästään tämmöisille jäsenille tehtyyn questions and answer sessioon. Ja siinä voisi esittää kysymyksiä, että jos on tarot-korteista jotain, se on sellainen tarkoitus, että on yhteisömeininki vähän siinä, niin voidaan sitten keskustella näistä aiheista siellä. Ja sinne ei sitten ihan päästetä kaikkea, että se on ehkä vähän rauhaisempaa, vähemmän odottelua, riippuu vähän missä mennään. Ja Sitten on Ragnarsgate 2. Tuon ekan hinta on tosiaan, siellä taisi olla $6 eikä euroa, ja sitten 12 euroa, niin sillä saa nämä samat asiat, plus siitä saa sitten vielä sähköpostitse esitettävän niin yhden tämmöisen kysymyksen vähän tarkemman, eli niin jos haluat kysyä esimerkiksi rakkaudesta, rahasta, töistä, terveydestä, niin yhteen kysymykseen mä teen vain tämän vastauksen sitten vähän syvemmin, vähän niin kuin in-depth kysymys, niin videolinkin kautta tai sähköpostilla voi vastata, jos haluat. Niin se on sitten Ragnarsgate 2. Ragnarsgate 3 on sitten 28 euroa kuukaudessa. Siinä, tai kaikki mitä tässä on, lisäksi saat 15 minuutin sessio minun kanssa livenä. Voidaan videopuhelu tehdä, voidaan tehdä YouTube ja chatin kautta, tai sitten sähköposti, miten nyt haluaa. Se on niin kuin tavallaan tämmöinen oikea luento, eli se on interaktiivinen. Sinällään, että
voidaan jutella yhdestä asiasta mitä haluat, kahdesta tai sitten samasta käytännössä. Näin poispäin. Niin. Eli siinä on, ja sitten lisäksi tulee olemaan tosiaan alennuksia ja erikoistarjouksia näistä privaattiluennoista, tulkinnoista. Ja kaikki nämä on semmoisia, että jos tähän ryhtyy, niin se toki tukee mun hommaa ja työtä ja kanavaa isosti, koska tarkoitus on tätä nyt enemmän tehdä hyvinkin tosissaan. Niin, niin jos maksat kerralla vuodesta, se on halvempaa, jos on kuukausitaso, se on sitten se normihinta, mitä mainittiin. Niin. Mä luulisin, että tässä kohtaa olisi aika ehkä pistää tämä päätökseen ja tulen varmasti hyvinkin pian palaamaan myös tähän, eli jos haluaa, mulla on myös englanninkielinen, jos se miellyttää jostain syystä, niin teen englanninkielellä striimejä ja suomen kielellä. Yritän päästä flunssasta eroon, niin ei kuulosta niin hassulta piipityksen kanssa sitten ja näin poispäin. Ja niin, hei oikeastaan sitten kiitos Bärille, tuli thank you for Barry coming here ja Ken katsoo ja ne, mitä luentoja oli, niin jos katsot livenä tai sitten jälkeenpäin, niin ne on semmoisia, jos se tuntuu oikealta ja osuu kohdalle, niin energia on oikein, niin siitä sitten se on sinulle tarkoitettu. Eli jos haluat olla yhteydessä ragnarskettarot@gmail.com, niin sieltä sitten tavoittaa. Mutta niin nyt on varmaan aika lähteä ehkä pienen lepoon, ja tänään vielä englanninkielinen striimi on tarkoitus myös tehdä myöhemmin illalla ja niin toivottavasti tosiaan tilailette kanavaa ja tykkäätte, jakakaa kavereille, tykätkää ja kiukutelkaa kelloa, seuratkaa TikTokia, siellä on mainintaa milloin tullaan ja siellä voi muutenkin seurata, siellä niitä pysty seuraamaan jostain syystä, mutta hei, mä luulen, että tässä kohtaa homma alkaa olemaan nyt niinku pulkassa tämän striimin osalta ja tervetuloa uudestaan ja nähdään tulevaisuudessa.